Ja tänään meillä olisi testissä ylilaudan joululahjapaketti. Naru näyttäisi olevan konventionaalinen joululahjapaketin stringi. Nimilapussa näemme jonkinlaisia alkeellisia kyrillisiä aakkosia. Paketti tuo mieleeni tapaskopullon. Koko luokaltaan se olisi juuri oikein. Mutta oletko koskaan pohtinut, kuinka epäkäytännöllistä olisi lahjoa nyymejä tapaskopullolla, varsinkin näin joulun alla? Ottakaamme siis selvää, minkälaista paketti sisältää. Hei vittu! Hei vittu, kattokaa! Olen löytänyt pakkauksen hihnan alkulähteen. Siirryn nyt vetämään narusta mitä varovaisimmin, simmin. Haistakaa kaikki paskaa. Ei vittu! Hyvä on. Se tekniikka ei siis pelannut. Siirrymme toiseen nauhaan. Lienee syytä ilmoittaa, että koette sen, mitä minäkin, suorassa lähestyksessä, joten tulette jakamaan hämmästykseni, kun paketti aukeaa. Yes. Jatkakaamme paketin alempiin kerroksiin, jossa huomaamme, että on käytetty perinteistä Scott-luokan teipitystä. Tästä murtautuneemme helposti läpi, sillä olenhan kokenut burglaari. Minua vähän pelottikin, että... Paketissa voi olla mitä vain. Minulle tämä on edelleen suuri arvoitus. Mutta kenties kyseessä ei olekaan tapaskopullo. Mitähän helvettiä tämä paketti on syönyt? Mitähän helvettiä täällä löytyy tänään? Suplen värilliset kuplat eivät värjää useimpia pintoja. Juko Pliut, minä luulin tätä tekopilluksi.